Hei vaan! Sain tiedustelun, jossa kysyttiin, että minkälaisia asioita voidaan käsitellä EFT-tunneterapiassa ja minkälaisiin muistoihin ja kokemuksiin voidaan lähteä tekemään sitä muutosta. Eli voidaan lähteä keventämään sitä tunnekuormaa. Niin minkälaisia ne muistot voivat esimerkiksi olla? Ja ajattelin vähän kertoa esimerkkejä siitä, minkälaisia asiakaskeissejä on ollut ja minkälaisia muistoja me ollaan käsitelty asiakkaiden kanssa. Näin niin kuin ihan yleisellä tasolla. Jotta saat vähän käsitystä siitä, minkälaisiin asioihin me pystytään lähteä vaikuttamaan EFT-tunneterapian menetelmällä. Eli minkälaisista muistoista me voidaan lähteä poistamaan sitä tunnekuormaa, joka meidän tämänpäiväiseen elämään tietysti vaikuttaa, jos meillä on sitä taakkaa tosi paljon. Esimerkiksi sieltä lapsuudesta me voidaan lähteä käsittelemään sitä vanhempien välistä suhdetta ja miten se on heijastunut meihin lapsena. Tai jos vanhempien kohtelu meitä kohtaan ei ole ollut sopivaa, kasvattavaa, niin me voidaan lähteä sitä purkaa myös. Siellä voi olla kaltoinkohtelua, erilaisia hylkäämiskokemuksia, alistamista, mitätöintiä, sanoin tai teoin. Voi olla jotain tapaturmakokemuksia, onnettomuuteen joutumista tai onnettomuusmuistoja, joihin on ladattuna valtava määrä pelkoa esimerkiksi. Henkistä väkivaltaa ja myös fyysistä väkivaltaa ja niiden kokemuksia. Parisuhteen epätasa-arvokokemuksia. Pettämistä ollaan käsitelty, eli sitä, miten saadaan se pettämiskokemus käsiteltyä, jätettyä taakse, jotta voidaan rakentaa se uusi suhde luottamuksen pohjalle, jotta se edellisen suhteen pettämiskokemus ei seuraa siihen toiseen suhteeseen. Koulukiusaamista käsitellään tosi usein, työpaikkakiusaamista, kaikenlaista kiusaamista. Ne on tosi tyypillisiä aiheita, joita käsitellään. Seksuaalista hyväksikäyttöä, niitä käsitellään myös ihan jonkin verran EFT:ssä. Ja tätä menetelmäähän on käytetty maailmalla sotaveteraanien pelkotilojen helpottamiseen. Eli minusta jo se kertoo tosi paljon siitä menetelmän vaikuttavuudesta, eli siitä, miten me pystytään käsittelemään niitä tunteita, jotka on pakattuna siihen johonkin muistoon ja vapautumaan niistä peloista, ahdistuksesta tai mitkä ne onkaan ne tunteet sitten, mitä on pakattuna sinne tiettyihin muistoihin. Yes, mutta tässä tiivistetysti muutamia esimerkkejä siitä, mihin esimerkiksi minä olen käyttänyt EFT-tunneterapiaa ja minkälaisia muistoja me ollaan asiakkaiden kanssa käsitelty ja joihin he ovat saaneet helpotusta.